Rantakari takaisin Vittasmäelle, vähän vaikea syöttö. Tähän pääsee Jyp häiritsemään sitten äsken tilanteessa ollut Järvinen. Kammottava harhasyöttö Tuppuraiselta, jonka kädet jäätyvät. Sitten jatkotilanteesta kiekko maaliin. Kolme kertaa pääsee Jyp siinä tilanteessa kokeilemaan ja lopulta kiekko päätyy kuin päätyykin Dominik Rakovinan selän taakse. Ja se on Jarkko Immonen, joka tämän maalin iskee.